No niin. Sitten suunnittelemme Hessundin hiihtoreittiä. On luvattu lunta. Ja ajatus on, että se tehtäisiin kerhon uudella latuhöylällä jäälle. Ja nyt on tarkoitus käydä tutustumassa aiheeseen. Itse latuhöylä on vielä hiukan säädettävänä tuolla pajalla, mutta saadaan varmasti tällä viikolla ja lunta on luvattu loppuviikosta ihan kunnolla. Polaris käynnistetään nykyään niin, että ensimmäinen startti kylmänä on tehtävä tästä narusta ja sitten akku kyllä riittää lämpimänä. Saavuimme Pohjoissaareen, joka on tässä, niin kuin huomasitte, pari kilometriä Hessundin kiinteistöstä länteen. Täällä on kiva tämmönen, on laituri. Nykyään te olette kaikki käyneet täällä, kerholaiset ja vieraat, lampaita ihastelemassa, ja tämä on ollut semmoinen miellyttävä, kiva paikka käydä. Lyhyt matka veneellä ja tuntuu, että aika nopsasti onnistui käynti tuolla kelkallakin. Katsotaanpas minkälaisessa kunnossa on vessa. Täytyy vähän tutkia näitä monasteja. Mitä täällä? No ei hullumpi.
Siinä on tuollainen Kekkilä Garden tehokäymälä. Nämä on hienoja juttuja, kun yhteiskunta varaa tämmöisiä pisteitä. Kuten huomaatte, lunta ei ole mitenkään mittavasti. Pääsi sulamaan pois ja jäällä ei ole kuin 3 senttiä, 4 senttiä. Mutta nyt on tosiaan luvattu taas uutta lunta. Kelkalla on paljon miellyttävämpi ajaa, jos on reippaasti lunta, koska se on vähän niin kuin menisi aallokossa veneellä. Sitten mä ajattelin, että mä teen nämä ladut tänne asti ja sitten täältä taas takaisin, niin siinä tulee semmonen 4 kilometrin mukava kierros. Sitten päräytämme tästä koneet käymään ja lähdemme paluumatkalle.